Silje, terve. Katsotaan vähän, että miten nuo rokotot jaksaa. Nyt ei ole tässä huhtikuussa mitään isompaa tapahtunut muuta kuin se, että laittoi tietenkin nuo rokotot itämään, mistä aikaisemmin onkin puhunut. Nyt ne on kasvanut tuon verran. Katsotaan kohta vähän tarkemmin. Odottaa vaan sitä, että me päästäisiin tuonne parvekkeelle. Yöpakkasia on ollut, niin ei ole voinut laittaa niitä sinne parvekkeelle, niin on joutunut tuossa sitten niitä kasvattamaan, enkä telttaankaan ole niitä pystynyt pistään. Siinäpä rokotot näkyy. 20-wattisen ledin alla, 2500 lumenia per ledi, niin 5000 lumenia tulee tuosta, plus sitten luonnonvalua tuolta ulukua. Mutta niin kuin näette, niin kovin pitkäksihän nuo on päässeet venähtämään. Elikkä valua on liian vähän. En oo pystynyt vielä ulos niitä viemään, koska yölläkin on ollut pakkasia, niin ei oikein parvekkeelle niitä pysty laittaa. Enkä halua silloin, kun parvekkeella on pakkasta, niin en halua nukkua ovi auki. Niin ei oo ollut oikein vaihtoehtoa nyt sitten nuille, että mitä tekis. En oo halunnut sinne telttaan niitä laittaa, koska siellä on se lohikäärme hedelmä ja siinä se pieni riski niille ripsiäisille on, vaikka en lohikäärme hedelmästä niitä löytänyt, niin en halua, jos siellä lohikäärme hedelmässä ripsiäisiä löytyy, niin en halunnut niitä tartuttaa sitten näihin. Ne pitää vielä pedottaa mulla ihan erikseen sitten, kun heitän kaikki parvekkeelle. Sen verran rimpuloina ovat kasvaneet, johtuu vähän siitä, että esikasvatuksen aikaa mulla ei ollut ihan niin tarpeeksi valua tarjolla, että vähän on tosiaan tuommoista pitkula kasvua tullut, mutta ei se mitään. Ne on tuettuna tuossa naruilla sitten, että eivät pääse kaatumaan, ja nyt on valua kyllä tarpeeksi, kun on natikoita 2 ja keraaminen monimetalli ja tuo ledi, ja varsinkin nyt sitten, kun luonnonvalua tietenkin. Tosin nyt pilvisellä säällä ei niin paljon, mutta kesän myötä rupeaa luonnonvalua tulemaan. Niin valua saavat kyllä niin paljon sitten, että eiköhän tuo tuuheutuminenkin sitten korjaannu. Ulkona on 1,5 astetta lämmintä. Partsilla näkyy oleva 11. Elikkä ihan jees pysyy lämmöt. Semmonen modaus tehtiin, että laitettiin tuo ilmapumppu sinne ilmakivet suhisemaan. Ja sieltähän sitä vettä lorisee.
ja siellä pöhisee ilmakivi, niin saa kunnolla hapetettua vettä. Parkkeella siis ollaan. Nyt on 6. päivä toukokuuta. Pikkusen on vielä bilipakkaa ilmaa, mutta sen verran lämmintä kuitenkin, että eivät ainakaan kuole. Parit yöpakkaset oli heti ensimmäisenä päivänä tai yönä, kun nämä tänne siirsin, mutta parveketta on piettänyt ovia auki ja sitten on nämä valot tietenkin lämmittää, niin hengissäpä nuo näkyy vielä oleva. Vesipumput on ajastanut siten, että ne on 2 tunnin välein 20 minsaa päällä ja nämä valot on ajastanut siten, että ne on ensinnä aamulla menneet 6 päälle ja sitten 12 kiinni, koska sen jälkeen alkaa tulla sen verran tuota luonnonvalua sitten parvekkeelle ja sitä kestää sitten monta tuntia, että sieltä tulee valua, niin aivan turhaa, varsinkaan kesäaikana sitten on noita piettää päällä, koska sitten lämpenee parveke aivan liikaa ja lämpenee valot liikaa sitten, niin silloin kun auringonvalua on, niin silloin on valot kiinni, ja sitten mennään 7 päälle ja on taas sitten sinne 11 saakka päällä, niin tulee pitkä valojakso sitten ja saa silit paljon valua. Nyt ei oikeastaan muuta kuin ruvetaan katselemaan, että miten rokotot lähtee kasvamaan ja tilannepäivitystä totta kai sitten jatkossakin tulee plus kaikkia muita videoita, niin nyt ehdottomasti kanava tilaukseen, paina peukkua ja kello päälle ja niin päin pois kaikkia muuta, niin palailemaan asiaa. Ei siinä, minä oon Sili Ile ja ei se polta pahasti.